Minä olen Saarenkaako Juankoskelta, ikä 66. Ja olin nuoruudessa 9-vuotias asti yli uskossa ja sitten tapahtui mitä tapahtui. Ja minä kääntin tämän uskon vähän niin kuin vihan puolelle. Ja sitä kesti 55 vuotta sitä. Siinä välillä tein perhe oli ja olin ulkomaata miten töissä. Ja alkoholi tuli minun elämään aika rajusti ja tuli avioero ja olin toiset uudestaan, menin en avioon avoliitossa, olin yhden naisen kanssa. Ja sitten sekin meni puihin se ja oikeastaan ei ole alkoholia syytte kaikesta. Ja sitten mulla on 3 lasta ja 5 lastenlasta. Ja ne on ihania lapsia. Että ne on, sanotaan nyt näin, että Jessi jälkeen parasta, mitä minä olen maailmassa saa. Tämä on toisen eron jälkeen, tämä juontitahti kiihtyi ihan semmoinen mahdottomaksi. Semmoinen puolentoista vuoden putki, se ei ollut mikään oraputki, mutta se oli ihan... Viinaa meni ihan, sanotaan nyt näin, että semmoinen 5 litroa viikossa loppuaika jo. Sitten kävin aina tuossa leipäkirkossa kevin. Ja siellä puhuvat Jeesuksesta ja kaikesta. Ja se jää niin kuin, ja minun itämään jää, että Jees ei ole hylänä minua. Sitten tuli yksi keskiviikko aamu kello 6. Sain silmät auki, niin mulle sanoi joku aivan tuli ihan käsky, että eikö se kaako riitä tuvinen juonti. Niin minä vastasin siihen ja sanoin, että jos se sinun mielestä riittää, niin sinua riittää. Sen kun en ole sitten on pikkasta vajaa vuosi aikaa, niin en ole tippaakaan ottanut viinaa. Minä lopetin kerrasta sen poikki. Sitten seuraavana päivänä läksin leipäkirkkoon kävelemään ja yksi sisar vei minut terveeksi ja sitten köksiin letkuun. Ja siellä minä mietin näitä asioita ja itkin ja tein vaikka mitään. Ja pyysin lujalta, että otan minut pois, että mä ei ole elämisen arvosta elää. Mutta ei hän ottanut minut. Minulla on varmaan jotain tekemistä mulle vielä tällä maan päällä. Mä soitelin, mä sisaret soitelin, että miten sinä jaksat ja tulehan tänne, kun tulet pois. No ei siinä mitään, se oli tuossa oli vähän kovaa paikka, mulle mennettiin, niin se helluntasarkanon tilanne kova paikka, se kynnyksen yli astuva. Ja kun katsoin se, mikä mulle tapahtui, niin se on miehen tekemä, niin mä vähän miehiä karsastin. Mutta tämä voisi ajatella, että kokeillaan toista vetoon alla siellä tonaisessa. Se sanoi mulle näin, että tämä isä sanoi hänelle, että tuu kaako rukkautuvaksi siellä. Ja minähän läksin. Minä epäilin hetkeäkin. Ja se jää itäämmästä, kun luin vähän aikaa ja siitä. Ja sitten tuli tämä Ritu Ylipahkala tuli sinne pitämään. Ja minä olin tehnyt sen päätöksen, että minä... Siinä välissä lopetin tupakan polton ja tuli kysymys sinulle, että mitä olet kaako päättänyt. Minä että minä olen päättänyt sen, että minä annan elämäni Jeesukselle. Ja se on elämäni paras päätös, mitä minä olen tehnyt. Ja siitä se sitten lähti se homma pyörimään. Sitten monellekin nuorelle voin sanoa tässä viinan käytöstä, että se voi olla osassa haaskaa, mutta se haaskuus loppuu. Se loppuu aika äkkiä. Minä olen kertonut jollekin nuorelle tätä juttua. Se on sen niin voin sanoa, että minun kämppä tyhjennettiin sen jälkeen, kun minä lopetin, niin minä vein ne muipullu ja laspullu ja löytyi 160, että on sinne jonnin verran viinan kulukena. Sitten on tosiaan siitä on, että kun minua pelautti se kertoa kaverille ja no, multa paljon lähti niin sanottuja ystäviä, mutta 10 kertaa ne emme tilalle takaisin, se mitkä on ystäviä. Että lapsille oli paljon kertoa siitä, että mitä lapset ajatellaan. Minä kerron ja sanon,
Tuo kokkana otti kaalasta kiinni ja sanoi, että isä olet oikealla tilalla, anna periksi, että pysy siihen. Se oli mulle semmoinen vahvistus siitä, että minä olen oikealla tiellä. Ja kyllä minä en ole jäistä unohtanut koskaan. Minä olen aina vihannut sinun pyhähenkeä ja Jumalaa pilkältä, niin se on minulla ollut punainen vaate häräällä. Minä en koskaan voinut sulattua sitä siihen. Se on itänä minussa aina. Ja nyt minä olen täällä tässä pikkasta vai jo vuoden sana tässä uskossa ollut. Ja sanon sen, että näistäkin ennen päivää, vaikka en vahtaisi poikkein kyllä. Että olen todella niin siihen, että nyt on tuon elämisen arvoista elämää kuin tämä. Ja sen on niin rukkouksenakin niin vastauksia on tullut ja paljon on, mitä ei ole tullut. Mutta ne tullut aikanaan näin. Jees on hyvä ja se on parasta, mitä voi monen nuoren elämään toivoa, jos niin tulla maailmalla pyörii. Mä tiedän sen karkisin, mitä se leikki on. No ulkomaton myötä ölin tullut, että se ei ole todella elämisen arvoista elämää, kun ajattelin on jäljellä. Ei oikeastaan muuta kuin aamen.